Morjesta kaikille sinne rodun toiselle puolelle ja tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Lomat on nyt meikäläisen osalta ohitse ja tällä kertaa olen odottamassa tämän kuun suurta elokuvaa. Ja mun alun perin piti tehdä tästä video muun muassa liittyen siihen, mitä mieltä mä olen näistä aikaisemmista Beverly Hills Kyttä elokuvista, ja mä ajattelin, että kun meikäläisen kone nyt hieman jarrutteli itseään ja aikansa kesti, kun päästiin vähän toimia sun muuta, niin aikataulu vähän venähti, joten meikäläisen täytyy sitten sanoa, että mun miete kuitenkin tuosta uusimmasta Beverly Hills Kytästä tulee viimeistään joko huomenna tai sitten torstaina, koska se kuitenkin rantautuu sinne jo huomenna. Ja eilen ennen kuin klippiä sitä elokuvasta tuli, ja täytyy mennä, alkuklippi oli semmoinen, että okei, näyttää ihan jeesiltä elokuvalta. Tosin mukavan ironinen alkukohta siinä on. Mukaan on hyvä leffa, ei voi koskaan tietää, ja näin edespäin. Joo, mä olin tosiaan lomilla muutaman viikon, ja eli noin pari viikkoa, ja viimeisen video, minkä mä tein tosissaan mun kanavalle, liittyi herran nimeltä Wilhelm Schmidt, eli Will Smith, ja sen videon tekeminen oli ihan mukava leppoisaa, oli mukava antaa miettiä hänen urasta ja sun muuta, ja näin edespäin jo. Tuossa nyt on viime aikoina meikäläinen hieman ottanut vähän närkästyneitä ilmeitä tänne YouTubeen päin, koska mä nyt on ihan näin suorasanainen ihan tästä yhdestä asiasta, mikä nyt mua on hieman närkästyttänyt tässä nyt muutaman viikon ajan, ja ei, se ei liity kuitenkaan siihen tyytyttöön, vaan mun mielestä se nuori nainen on tehnyt itsestään jo turhan meemin, ja mun mielestä se on turhempia meemejä tai kiffejä tai mitä taas onkaan, mitä mä en voi ymmärtää sitten millään tavalla. Jos haluaa olla meemi, tehkää semmonen meemi, mikä on paljon hauskempi. Vaikka semmonen, missä hevonen soittaa pioneja sillä meloni päässä, tai kissa, joka rullalautailee ja huutaa hoosiannaa samaan aikaan. Siinä on hauska meemiä tai kiffiä tai tämmöstä, mutta toi meemi ei vaan ole minun mieleni. Mutta se ei kuitenkaan ole se, mistä mä tällä hetkellä haluan ottaa kantaa, vaan ihan nyt pieniä kantaosia tähän otetaan, liittyen tähän Star Wars-ilmiä nyt tosissaan, ja nyt tätä uusi Acolyte-sarja on taas saanut osakseen ihan mukavasti tämmöistä fanimakupostia niin kuin tyyliin, että tämä sarja on taas sitten, woke ja kaikkea tämmöistä näin on. Ja sitten mä tuossa huvikseni katsoin yhden videon tänä päivänä, kun joku mies, joku nuori kaveri, en tiedä ikää, whatever, niin sano vain, että kuinka totta Star Wars on, niin kuin tyyli, että miten voimat toimii ja sun muuta, niin siis oikeasti miettikää, onko oikeasti Tappajahai totta, onko vaikkapa Indiana Jones totta, onko Jurassic Park totta, onko mikä on oikeasti elokuvissa totta, paitsi jossakin elokuvissa kuitenkin vuodan tosi tarinan pohjaa, tai henkilö, joka on olemassa tai tämmöistä, niin kaikki tämmöiset niin kuin nykyään niin kuin tämmöiset niin kuin suuri franchise-elokuvat kuitenkin saa just sen takia lokaa niskaan, koska niin tulee mukaan se diversiteettiä ja sun muita, niin I don't care. Se on niin kuin asia, mistä oikeasti ei vaan kenenkään pitäisi millään tavalla välittää oikeastaan. Ja jos mä olen käsittänyt oikein, niin tämä Acolyte-sarja viimeinen osa, tai niin kuin tämän kauden ensin viimeinen osa tulee tosissaan huomenna Disney Plussa. Mä en ole kattonut sitä sarjasta jaksoakaan. Muuten kuitenkaan sen takia, että mä en katsoa sarjaa itsessään, vaan niin kuin ihan sen takia, että mä haluaisin odottaa silleen, että se sumu niin sanotusti hälvenee tästä fanikunnasta. Mä pääsin tekemään vähän kokeilemaan, että minkälainen sarja on kuitenkin kyseellisesti sitten ollut muiden korvilla, mutta ei voi mitään. Se on, mä oon tämmöistä maailmaa eletään tänä päivänä, eli kaikista suurutaan, koska reasons. Että näin. Joo, eli tosissaan meikäläinen on ollut niin mietinnän varassa tämän vuoden suhteen, että
Vielä en ole törmännyt mihinkään semmoisen leffaan, mikä on saanut semmoisen niin kuin tämän vuoden sisällä semmoisen niin kuin vieläkään semmoista niin kuin varmaa niin kuin vaikutusta niin kuin silleen, että mä uskaltaisin sitä määrätä niin kuin tämän vuoden parhaimpien joukkoon, mutta kuitenkin näin tässä loman aikana muutamia kuvia, kuten mä katsoin tämän, mä katsoin tässä viime kuussa, mä katsoin Challengerin ensimmäistä kertaa, ja mikä leffa oikeastaan. Siis ehdottomasti vuoden hienompia elokuvia musiikillisesti, tarinallisesti ja pelkästään se, että kun tätä markkinoita tämmöisenä erottisena elokuvana, niin tää on paljon enemmän kuin semmoinen elokuva. Ja leffan loppu on aivan valtavan hyvä mun mielestä. Muista mä katsoin loman aikana, mä katsoin muun muassa ennesmenneen Donald Sutherlandin kuvia, mä katsoin Don't Look Now ja mä katsoin Gluten. Mulla jäi Ordinary People, mun piti katsoa sen loman loppuun, mutta kuitenkin mulla on vielä mahdollisuus kuitenkin se vielä tämän viikon aikana tai mistahansa ajassa mun elämän aikaa lähessäkin elokuvaan. Loman aikana mä katsoin myös vähän kaikkea sieltä sun täältä ja sun muuta ja täytyy myöntää tässä vaiheessa, että kun elokuvia katsoo, niin mä eikä rupea vähän muokkaamaan meikäläisen arvostelutapaa elokuvien suhteen, että mä pyrin hakemaan muun muassa omia kokemuksien kautta muun muassa vähän niin kuin näkemystä nykypäivän elokuvien suhteen, kun ajattelee kahteen tekä elokuvia ja sun muuta, niin ja just niin kuin ylipäänsä sitä, että miten niin oikeastaan maailma muuttuu niin kuin vuosien aikaan. Niin, täytyy oikeasti myöntää, että mun ehdoton suosikki niin kuin aikavälin elokuvien suhteen on vuodessa 70 aina vuoteen 1999, eli niin sanotusti semmoinen aikaväli mun mielestä niin kuin on ehkä niitä parhaimpia elokuvien vuosia, kun 70-luvun aikana kuitenkin tuli näitä suurtekijöitä, kuten Spielberg ja Lucas Scorsese ja De Palma ja muun muassa muita siitä ohi mennä vielä Koppula tosissaan. No joo, enimmä kuitenkin kerrotaan se kuitenkaan näkemättä tai niin kuin mainitsematta ketään kuitenkaan, mutta siihen aikaan kuitenkin tuli tämmöisiä nuorempia kavereita, jotka niin kuin käytännössä katsoen mullistavat kuitenkin niin kuin elokuvaa maailmaa niin kuin heidän visioillaan. Ja muun muassa niin kuin Spielberg teki sen Jawsilla ja Lucas teki sen Star Warsilla ja Coppola teki sen muun muassa sekä Kummisenellä että Ilmestyskirja nyt -elokuvalla. Ja Scorsese teki sen muistaakseni tuolla Sudenpesä, eli toi kartteen, mikä se leffa nimi taas olikaan, Mean Streets. Ja muun muassa toi tämä Alice Doesn't Live Here Anymore, tai joku semmoinen leffa taas olla, joka muun muassa yllättäen poiki TV-sarjaa kesti useita kausia. Ja monia muitakin, mutta kuitenkin kun katsoo oikeasti kuitenkin, miten maailma oikeasti muuttuu itsessäänkin niin elokuvien suhteen, niin mun mielestä kuitenkin niin se aikaväli mun mielestä on hyvää suuntaa. Mutta sitten siinä 20-luvun aikana tuli vähän niin kuin semmoinen, niin kuin, että mitä voidaan vielä kuitenkaan tehdä sitten. Ja 2010-luvun aikana rupesi tulla tämmöisiä niin kuin hieman erikoisempi elokuvia, kun sitten kun tämä 22-luku on vähän silleen, että siltä väliltä ollaan niin kuin, ihan jees, enää edespäin. Mutta mä joskus ajattelin, joskus voisin tehdä semmoisen vaikka 10 osaisen videon sarjan, missä voisin merkata minun suosikkielokuvan vuodet. Semmoinen mä olen kehitellyt jonkun aikaa ja katsonut, mistä mä sitten aloittelisin ja mitä mieltä mä olen niistä elokuvista ja sun muuta ja jene jene. No kuitenkin tosissaan niin tässä nyt ollaan kuitenkin siinä pisteessä, nyt ollaan tosissaan heinäkuussa ja ensi kuussa on elokuun ja meikäläinen täyttää 7. päivä. Silloin 37 vuotta, eli mä pääsin käyttämään Clerksin miimiä, yes. Ja mä nyt tässä ajattelin ottaa tähän esille, että mitä elokuvia mä tulen todennäköisesti katsomaan tässä kuussa sitten teattereissa. Ne kaikki leffat, mikä näkyi viime kuussa, näkyy vasta sitten tässä kuussa sitten Suomenkin ja muun Euroopan maissa, että päästään katsomaan sitten niitä. Mä nyt on tässä ollut kahden vaiheella, mitä mä tällä viikolla menen katsomaan, koska huomenna kuitenkin tulee Pää pois nelonen näkymään meidän kankalla vielä.
Ja samalta muun muassa oliko vielä lauantaina kanssa näyttöpäivä. Mutta se sitten sunnuntaina ja ensi keskiviikkona olisi tarjolla Kinds of Kindness. Ja mä en tainnut tätä vielä ainakaan kysyä mun, meidän teatterin puolelle kuitenkaan, mutta mä olen tosi tyytyväinen, kun mä pääsin näkemään se, että oh my god, tää tulee tänne meille Koskelle. Nice! Elikkä mun suunnitelmissa olisi mennä katsomaan tämä ilmeisesti sunnuntaina tai sitten ensi viikon keskiviikkona. Koska mä kuitenkin haluaisin häviä tämän Bad Boys 4, koska mä tykkäsin kuitenkin aika kolmannesosasta aika paljon kuitenkin vielä. Mutta et täytyy kuitenkin nyt myöntää, että mä nyt oon vähän kahden vaiheella, mutta kuitenkin mä haluaisin nähdä tämän Kinds of Kindnessin, koska mä oon tykännyt Lifehimoksen elokuvista aika paljon, paitsi kuitenkin Dark Truth on mulle vielä semmoinen, mistä mä en oikein kunnolla tykännyt. Samalta muun muassa The Killing Sacred Deer elokuvan kanssa mulla sama homma. Mutta kuitenkin tämä Kinds of Kindness kuitenkin kiinnostaa, koska Lifehimos on semmoisessa vauhassa oikeastaan, että täytyy pöykistä varmaan tehdä, että ei pysty lopettamaan leffaan moneen vuoteen. Eli viime vuonna tuli Poor Things, mistä Emma Stone napasi itselleen Oscarin. Ja tänä vuonna tulee Kinds of Kindness, ja sitten seuraavana vuotena tai parina vuotena tulee tämmöinen skifi musta komedia, missä on mukana muun muassa Emma Stone, ja juoni on just niinku semmoinen, että it's out of this world juoni kuitenkin. No mä tässä nyt selailen sekä, että meidän ohjelmisto, meidän teatterissa ja sun muuta, että meille niin on tullut tässä kuussa on tullut tosissaan, niin Horizon American Saga on tullut tänne, itselläkin myös nelonen on tullut muun muassa, ja Kinds of Kindness, Hiljainen paikka päivä yksi, Fly Me to the Moon, The Bike Riders, Twisters, Inside Out 2, ensi kuussa tulee sitten, se päättyy meihin, Borderlands, Trap, Alien, Romulus, The Crow on tulossa kans meille, interesting. Syyskuussa tulee mielessä pohjoittaa rakkaustarina Transformers 1. Ehkä saata mennä katsomaan sen mahdollisesti. Ja lokakuussa on tulossa sitten Perhoset, Joker, Folie à Deux, Niko ja Myrskyporin arvoitus, Varens X, Venom the Last Dance. Ja sitten myöhemmin syksyllä tavalla tulee sitten Tiedustelijat, Gladiator 2, Wicked, Moana 2, Mufasa, Leijona kuningas, Levoton tuhkimoja, Ei koskaan yksin. Tässä vaiheessa kuitenkin emme kuitenkaan ihan näihin elokuviin kuitenkin purra, mutta sen mä kuitenkin tiedän, että tässä kuussa on muun muassa meillekin tulossa tämä kaikkein odottama, toivon mukaan nyt viimeisimmillään spoilerivapaista jätetty Deadpoolan Wolverine. Mutta muuten kuitenkin, kun tässä katselen, niin jos mä katsoin tosissaan äsken oikein, niin meillä tosissaan tulee muun muassa tämä Bike Riders. Ja siitä elokuvasta nyt en ole silleen niin kuin itse kuitenkaan vielä kiinnostunut, mutta kuitenkin mä haluaisin nähdä tämän kyseisen teoksen ainakin siinä suhteen, koska tämä kuitenkin oli vaan tässä semmoinen, että miten tämä kuitenkin julkaistaan ja sun muuta. Ja sekin tässä on mukana muun muassa Tom Hardy, sitten muun muassa Emma Corrin tai Carrie Coon, tässä on missä on Carrie Coon. Ja muun muassa Austin Butler ja sitten tämä Walking Dead hero, eli Norman Reedus ja muun muassa Michael Shannon on mukana kanssa tässä elokuvassa. Tämä kertoo tämmöisestä moottoripyöräkerrosta nimeltä The Vandalsin noususta ja sun muuta. Ja kyllä mä tämän menen katsomaan, ainakin nyt tällä niin kuin houkutuksenalaisena kuitenkin tämä kiinnostaa nähdä kuitenkin. Ja silleen, mä toivon kuitenkin taas semmoinen hyvin tehnyt teos. Ja Hiljainen paikka, päivä yksi. Mä vielä tässä katon, jos menen katsomaan senkin, koska mä tykkäsin ekasta elokuvasta aika paljon. Kakkonen muun muassa on aika hyvä. Totta kai ristiriitaisia sen mielipiteitä, so what. Mutta tätä mä otan ihan sen takia, koska mä oon kuullut tästä paljon hyvää ja mä oon kuullut sitten tästä myöskin senkin palautteen, että tätä elokuvan kissa, eli Frodo-kissa on kehuttu aivan hirveästi. Elikkä kissa vissiin pelastaa päivänä. Hopso. No sitten, katoinko mä, tuleeko meille tämä Twisters, tulee muun muassa, eli tämä niin sanottu jatko-osa tai rebootti tälle vuoden 1995-1996 vuoden elokuvalle. Ja
Mulle eka Twister on ehdottomasti lemppäri tämmöisiä katastrofikuvia. Mä en välttämättä vielä sitä varmaan käsitellä samoin kanavalla, eli se kun sen ensin tulee vastaan, niin pyrin myöskin sen ensimmäisen luvan käsittelemään. Mun mielestä tämmöinen niin sanottu jatko-osien tai rebootien tekeminen jotenkin osien suhteen niin on vähän taas sitä luokkaa, että no, you can do it, but niin. Mutta kyllä tämä kiinnostelee, mutta en kuitenkaan tiedä, että miten paljon kuitenkaan. No sitten täällä on tosissaan tämä Fly Me to the Moon. Tuleeko meillekin muun muassa? Ei tulo, ei noin, on tulossa meille kanssa. Eli tämä tämmöinen draamakomedia, missä käytännössä katsoin niin kuin tehdään semmoinen feikki kuun laskeutumisoperaatio, jos tämä operaatio ei toimi. Tämä on semmoinen niin kuin sanottu varmuuden varalta tehtävä operaatio. Ja trailer oli vähän semmoinen, että ihan ok. Että niin kuin, ei voi tietää, mihin tämä elokuva on sitten kuitenkaan tähtää itsessään, mutta kyllä mä ehkä menen tämänkin näkemään. En ole kuitenkaan sinänsä, niin kuin, että I want to really see this movie, mutta kuitenkin kiinnostavasti nähdä tämän näin. Ja sitten tietenkin Inside Out 2, eli Mielessä puukoissaan jatko-osa. Ja tosissaan tässä vaiheessa Riley on murrosiässä ja tulee uusia tunteita peliin. Ja leffan pituus on yllättävän lyhyt. Mun mielestä aika hyvä, että 37 on tarpeeksi tämmöiselle lasten elokuvalle. Ja tämä elokuva on tähän mennessä kerännyt miljardeja dollareita lippukassa, mikä tarkoittaa sitä, että animaatio elää edelleen hyvässä voimissaan. Mutta kyllä menen tämän katsomaan. Minä vaan toivon, että me saataisiin tänne paikalliseen hirveen tämä muun muassa tämä alkuperäinenkin versio, niin pääsee senkin kokemaan ja kokemaan, kuinka Paul Walter Hauser ja Maya Hawke pärjäävät näissä uusissa tunteissa ja näissä rooleissa. No sitten kun tässä katsoa näitä muita, mitä nyt on tulossa, niin tosissaan 24.7. tulee tämä Deadpoolin Wolverine. Ja tätä elokuvaa itse tosissaan olen odottanut siitä lähtien, kun se ilmoitettiin, eli parissa vuotta taaksepäin, kun tuli tämä pieni, mukavan, hauska video, missä Ryan Reynolds vaan siinä höpöttelee omiaan sohvan äärellä sitten ja näyttää pientä matskua, että mitä hän on puhastellut vuosien tai niin muutaman kuukauden aikana. Ja sitten sieltä vaan Hugh Jackman kipittää omenaa rouskutellessa tämän selän takana ohitten tästä sohvan kulmalta. Ja sitten vaan Reynolds kysyi, että onko vielä mukana? Joo, kyllä on mukana. Ja sitten kaikki, että oh my god, Deadpool 3 on totta. Ja tähän mennessä tämä Deadpool and Wolverine elokuva on elänyt niinkin suurta hektistä aikaa oikeasti netissä, että päivittäin tulee kaikkia tämmöisiä skuuppereiden ja tämmöisen huhujen ja muiden myötä tämmöisiä paljastuksia, mitä elokuvasta löytyy. Ja mä en voi käsittää, miten tästä elokuvasta koetetaan rakentaa semmoista, mikä meidän pitäisi nähdä, vaan periaatteessa mun mielestä olisi hyvä, että nämä scooperit sun muut, niin ne vois oikeasti vaan niin kuin madalluttaa kaikkien odotuksia. Niin kuin tyylin Cosmic Wonder tekee tätä aika paljon, missä se on it's a very, very, very big news for everyone. Ja niin kuin se vaan niin kannattaa katsoa niin kuin nostaa sitä korkeutta niin kuin tässä hypeessä. Mutta niin kuin tyyli Eric Voss, joka tekee New Rock Stars, ja mun mielestä tekee niin kuin tämmöistä hyvää, niin kuin tämmöistä pikku hauskan mielistä journalista tekoa tämän elokuvan suhteen, mutta kaikki tämmöiset, jotka niin kuin käytännössä katsoa, niin kuin haluat varmistaa, että tämä tapahtuu kuitenkin, niin so what. Mutta kuitenkin ainakin pari kertaa, kun trailerin on kattonut ja näitä muita promojuttuja, niin nyt tässä viimeisimmillään paljastettiin, että Beep on mukana muussa elokuvassa, niin täytyy myöntää, että kyllä nyt jotakin kameoita tämä leffa tulee lisäämään, niin kuin sisältämään, mutta mä en kuitenkaan mene katsomaan niitä kameoiden takia, enkä muun muassa senkään takia, että minkä takia
miten tämä välttämättä voisi mullistaa mitenkään MCUta. Mä haluan kokea tämän kuitenkin kolmen asian, eli Wolverine-leffana, Deadpool-elokuvana ja sitten muun muassa tämmöisenä mukavana parivalkko-elokuvana. Mutta jos yritykset on semmoisia, mitä oikeasti kukaan ei vielä sanonut millään tavalla selvittää, niin oh boy. Mä oikeasti itse rokoilen yhtä asiaa, että se toteutuu elokuvan aikana. Ja toivon mukaan se Universal on antanut silleen niin kuin mahdollisuuden, että okei, ottakaa tämän mukaan, koska kuitenkin hän on tapinut tää tyyppiä vasta ennenkin. Elikkä mun toive olisi se, että me kerrankin nähtäis edes kunnon noin 5 tai 7 minuutin kestoinen sankarimättö, jossa on vastassa Wolverine ja Hulk. Oikeesti, se on niin must see hetki oikeesti mun mielestä kellekään tässä vaiheessa, jotenka we will see what happens. Elikkä tota, nyt vaan odotellaan kohtalon loikkaa ja katsellaan sitten miten käy sitten tuossa 24.7. elikkä muutama viikon päästä. Maltilla vaan pitää odottaa. No sitten 26. ainakin mitä tässä lukee Finkinon kautta, niin olisi tulossa tämä Robot Dreams, mikä oli viime vuonnakin Oscar-ehokkaina tota, noin elokuissa. Ja tota, se kiinnostelee ihan sen takia, koska animaatio näyttää hyvin luovalta. Ja mä olen aina kaikenlaisen animaation perään muutenkin, niin jos mä senkin voisin kysyä tänne hirveän kanssa. Mutta kuitenkin, niin tässä vaiheessa kuitenkin tässä kuussa mä menen katsomaan ainakin tämän oman makuun mukaan. Menen tosissaan katsomaan tämän hiljaisen paikan. Kinds of Kindness, Fly Me to the Moon, The Bike Riders, Twisters ja Inside Out 2 se menee katsomaan tässä vaiheessa. Ja totta kai sitten Deadpool Wolverine ja sitten jos mä jotakin muutakin saisin tähän mukaan kanssa, niin olisi hyvä homma, mutta we'll see. Tämä Kevin Costnerin tuoreen länkkäri, eli Horizon American Saga Chapter 1, on todennäköisesti sitä vlogkaa, että välttämättä me emme tule näkemään jatkoa sille, koska Costner, kun kuitenkin miettii, niin miehellä on ideoita. Siis mies oikeasti niin pyrkii niin pitämään ideoita mielessään ja tota, tätä ideatahan muistaakseni pyöritteli monta vuotta päässä, niin kun päädytyin tähän ratkaisuun sitten. Ja tota, mä en kuitenkaan täältä elokuvalta odota sen suurempaa kuitenkaan, mutta sitten kun se tulee suoratoiston tai vaikkapa vuokrapalveluun, niin mä katsoin sitten sen kautta, koska jotenkin musta tuntuu, että tämä leffan pituuskin on vähän taas semmoinen, että maybe a bit too long, mä oikeasti ajattelen, mutta anyway. Mutta olikohan mulla tähän mitään muuta sen enempää lisättävää? Ei oikeastaan ole, että tässä kuussa tulee ihan hyviä elokuvaa. Pätkiä tulee teille arvosteltua ja sun muuta. Ja jos jotakin pyyntöjä on, mitä mä voisin arvostella, niin niitäkin saa laittaa tuonne kommenttiboksiin ihan vapaasti. Tai Instagramiin tuonne yksityispalveluun ja sun muuta kanssa. Ja tälleen näin. Ja päivittäin mä pistän mun Instagramiin muun muassa arvioita ja sun muita. Ja mä kehittelen sitä 10 videon listaa tästä, että mitkä on mun suosikkielokuva vuosia. Eli mun pitää tehdä semmonen listaus sitten tarkkaan, että mitä mä voisin näistä elokuvasta puhua sitten. Eli se on 10 elokuvaa per yhden vuoden sisältä, mikä pitäisi valita siihen listaan sitten mukaan. Mikä takia mun mielestä ne kuuluu siihen listaan, ainakin oman mielipiteiden mukaan. Mutta joo, eli tosissaan joko huomenna tai sitten torstaina tulee sitten tämän tuoreemman Beverhyskyttä nelosen, eli Beverhys Cup Axel F. by Fowlin tota, arvio tulee sitten kanavalle ja tuon mukaan se on sitten sen arvon, että siitä pystyy jonkinlaisen arvion tekemään ja sun muuta. Ja tota, noin, niin, onko mulla tässä muuta lisättävää, eli tota, joo, ei mulla sen kummosempia. Tässä nyt on vuosi puolessa välissä. Elokuvia vielä kuitenkin tulee ja kaikkea pitää käydä katsomassa ja näkemässä, mutta katso nyt kuitenkin, minkälainen tämä elokuvavuosi sitten on, että mihin meillä on tämä elokuvavuoden, mikä on tämän vuoden
niin sanottu rahasampo-elokuvaa, mikä on se suuri elokuva sitten ja mikä vie kaikilta muilta paikat sitten sun muuta. Mutta henkilökohtaisesti mun mielestä tämä nykyinen kaava, että raha määrää elokuvan menestyksen, on mun mielestä vähän silleen, että sen ei pitäisi olla mitenkään niin kuin välttämättä ihan kuitenkaan kiinni siinä, että vaikka jos elokuva rahallisesti menestyy jollakin tavalla, niin jos sille jonkinlaista jatkoa voidaan luoda, niin totta kai se on hyvä asia, mutta esim. Fall Guy ja The King of the Planet of the Apes, kummatkin oli vähän semmoisia elokuvia, mikä niin kuin ei sanonut minkäänlaista niin kuin kunnollista rahallista tukea niin kuin katsojilta, samoin muun muassa Furiosa, mikä tosissaan käytännössä katsoa niin kuin lässähti niin kuin viime hetkellä sitten tämän vuoden odotetumista elokuvista, niin mun mielestä niin kuin pelkästään se, että jos elokuva ei menesty, se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että onko elokuva sen menestyksen niin kuin, menestyksen menetyksen sijasta kuitenkin niin kuin huono kuitenkaan, koska kuitenkin kaikki sen on kokenut, ja mulle Fall Guy oli piristävä kokemus, mä tykkäsin elokuvasta tosi paljon, nauroisin parissa, nautin leffan rytmistä ja tunteista sun muista, äärimmäisen hyvä elokuva. The King of the Planet of the Apes, hieno tarina, mä tykkäsin sen tosi paljon, ja toivoisin jatkoa, mutta sain nähdä kuitenkin, miten tässä käy tässä jatkossa sitten. Ja Furiosa, vaikka leffa ei kuitenkaan mulla ollut semmoinen, niin kuin, että really liked the movie, mutta kuitenkin semmoinen leffa, mikä niin kuin, piti kuitenkin mieleisesti niin kuin otteessaan ja tykkäsin tarinasta ja muutenkin tästä elokuvan vauhdista. Mutta jos kuitenkin pitää valita tämän vuoden ehdottomasti kohokohta niin kuin elokuvateatterissa kokemuksena, ehdottomasti Dyni 2, ihan mieltömän upea elokuva, eikä millään maalta odottaa kolmatta osaa. Ja semmoista, mutta minä nyt tämän lopettelen tämän videon tähän näin ja laittakaa kommenttiboksiin, että mitä elokuvia itse odotatte tältä vuodelta vielä itse omalla maullanne, mulla menee sanon mukavasti sekaisin, mutta ja mikä on teille se vuoden kohokohta elokuva, minkä haluatte ehdottomasti nähdä niin kuin tässä, niin kuin, minkä haluatte nähdä niin kuin vuosi loppuu. Ja ei mulla muuta, eli katsokaa elokuvia, nauttikaa elokuvista, mutta ennen kaikkea puhukaa elokuvista tavalla, mikä oikeasti on teille semmoinen oikea tapa. Mä en oikeastaan sanoa mikään semmoinen niin hyvä slogan tuohon loppuun aina, mutta kuitenkin elokuvista vaan pitää kuitenkin vaan nauttia. Eli niin kuin, jos oikeasti löytää sitä elokuvista niin kuin kritisoitavaa, se on hyvä pointti kuitenkin, mutta turhanpäinen ranttaaminen ja semmoinen, niin se ei tunnu enää niin kuin millään niin kuin tavallaan miltään niin kuin elokuvan puhumisesta kuitenkaan. Mä oon viime aikoina kattonut useita kertoja, monia kertoja, erilaisia videoita, missä Roger Ebert ja Gene Siskel puhuvat elokuvista. Ja ne on semmoisia niin kuin asioita, mitä niin kuin oikeasti mä tykkään nauttia katsoa tänä päivänä, kun puhutaan elokuvista, koska kummatkin olivat hyvin intellektuaaleja ja tosi niin kuin semmoisia niin kuin lämpimästikin vastaanotettavia kriitikoita, jotka osasivat niin oikeasti puhua elokuvista semmoisina kuin ne kuitenkin on. Joskus niilläkin saattaa tulla vähän semmoisia niin kuin vastoinkäymisiä kuitenkin liittyen siihen, mitä mieltä ne kuitenkin on elokuvista itsessään, mutta kuitenkin ne kuitenkin loppupeleissä kuitenkin pystyvät kuitenkin pitämään sen niin kuin työllisenä niin kuin tämmöisenä niin kuin tehtävänä kuitenkin katsoa yli niin kuin viikossakin monta elokuvaa oikeastaan, kun ne pääsee arvostelemaan tämän tietyn lähetyksen ajaksi kuitenkin näitä videoita, näitä elokuvia kuitenkin. Ja mä tykkään just semmoisesta puheesta elokuvien suhteen, koska nykyään kun katsoo, niin kaikki muut kanavat oikeastaan tekee tämmöisiä rant-videoita vaan sen takia, koska kliks ja likes ja sun muuta. Se ei ole arvostelua. Se on käytännössä katsoin vaan pelkkää semmoista niin kuin huomion hakemista arvostelujen suhteen. Minä en sitä harrasta, mä kuitenkin annan mielipiteitä elokuvista, mutta mä en kuitenkaan lähde kellekään niin kuin toljuttamaan sitä kuitenkaan niin kuin tyyliin lusikalla suoraan kuitenkaan kurkusalas, että teidän täytyy käydä elokuvissa, vaan minä suosittelen elokuvia, niin käymään katsomassa elokuvissa, mutta en kuitenkaan silleen, niin kuin, että you must go and see it, vaan niin kuin, että käykää kokeilemassa. Se on perusjuttu. Ja pelko siitä, että teatteri on kuolemassa jossakin vaiheessa maan pinnalta,
mahdollisesti voi tulla jossakin vaiheessa ihan kaukaisessa tulevaisuudessa. Mutta kuitenkin se, että kun haluaa pitää kuitenkin elokuvia elossa, ja vaikka joka ikinen elokuva saattaa vaikuttaa samalta, jokainen kokemus kuitenkin voi olla jollekin ihan täysin erilainen verrattuna siihen, mitä muut ajattelevat jostakin elokuvasta. Että semmoista. Mutta nyt video päättyy tähän, eli nyt on heinäkuu, nauditaan siitä, käydä elokuvissa, puhutaan elokuvista ja sun muuta, mutta tämmönen pikkuinen paluvideo tähän näin pienen tauon jälkeen, mutta kuitenkin kanava elää, ei mitään huolta, minäkin elän ja nautin puhua elokuvista. Ei mulla muuta, käykää leffoissa, katsokaa elokuvia, nauttikaa elokuvista, mutta ennen kaikkea muistakaa, ne on vain elokuvia.